Morjesta. Pientä pakoputkiremppaa taas vaihteeksi. Mähän tän putken tähän tein, tämän 2,5 tuuman putken tuossa 2019 vuonna. Ja nyt on alkanut äänet taas niin kovaksi tulemaan, että tää laittaa lisää äänenvaimennusta. Eli tässähän on nyt 2 äänenvaimenninta tässä paikallaan jo. Tässä on tämmönen pikkunen ja vähän isompi. Nämä on molemmat Motonetin valikoimasta, niin laitan tähän vielä 1 lisää. Näköjään sen pari vuotta nämä kestää nämä äänenvaimentimet ja sitten alkaa teho laskemaan huomattavastikin. Ja tässä on Piltämän tuo joustopala. Niin 1 tämmönen meni hajalle, mutta muuten on kestänyt hyvin tää putki. Tässä oli aluksi vaan tämä vaimeni, mutta eihän se riittänyt ollenkaan. Oli pakko pistää toinen. Mä nyt hain Piltämästä tähän tämmösen jonkun perusäänenvaimentimeen. Tuommoinen palikka. Sitten mä voin vähän lasmaleikkurilla ottaa palaa pois täältä näin, kun ei mahtunut millään tuo vaimenin paikalleen. Niin. No, vähän plasmaleikkuria näytti, niin taas mahtuu. Joo, sillä oli tuo puskuri alakiinnike. Nyt puskuri on vaan toiselta puolelta yhdestä kohtaa kiinni, mutta no, pitää ehkä keksiä sille jotain parempaa kiinteistä jossain vaiheessa. Sitten mulla olisi tässä pari muutakin vaimeninta, mutta tämä oli vähän liian korkea ja tää taas voi olla liian huono vaimennusteholta, en tiedä. Ja nuo on molemmat käytettyjä ja tämä nyt on uusi, mikä täällä on tuo 1. Niin. Mutta juu, katsotaan nyt, miten sen tuonne saa. Mä pistän tähän nyt ääninäytteitä, mitä tää kuulostaa ilman tätä pakoputkea. Tai on tää tuolla pakosarja näkyy tuolla. Jos näkyy. Niin pakosarja siellä on paikallaan pelkästään nyt. Varmasti melkoiset mörinät nyt. Mutta juu, jatketaan tätä putkiprojektia tästä. Aivan järkyttävät äänet. Joo, ei muuta kuin putki takaisin. Vähän meinaa kierrokset hakee jostain syystä nyt, mutta muuten on kyllä paljon paremmat nuo äänet. En tiedä mikä siinä on. Ei ole paljon mitään ääniä nyt.
lämpiää tuosta. No niin, nyt olisi tää uusi pakoputki toiminnassa. Huomattavasti pienemmät äänet on nyt kyllä. Ja tähän tuli tuo loppuvaimennin yksi lisää. Tässä oli alun perin 2 vaimenninta ja nyt mä laitoin tähän sitten sen 3. vielä. Ja hyvä, kun tässä ei ole vakiona kuin 1 vaimenni ollut, niin nyt pitää olla 3, että saa äänet järkevälle tasolle. Mä veikkaan, että ne oli ottanut vaan vähän jo itteensä ne pari vuotta vanhat vaimentimet. Tämä oli Biltemasta tämä uusi. Niin ja tommonen vaan. Ja kuulemma tänne loppupillin pituus vaikuttaa siihen ääneen huomattavasti, niin mä teen niistä sitten uuden videon ja mä testaan tässä eri mittaisia loppupillejä, kun mulla on putkenpätkiä vaikka kuinka, niin kokeillaan minkä verran vaikuttaa ääniin tuo loppupilli justiin. Mutta ihan huomattavastikin hipposemmat äänet tässä on. Kyllä nyt. Nyt ei oo remmiahinta päälle. Laitetaan remmiahin päälle. Tää on vähän äkäisemmin kierroksia nyt kun on tuo remmiahin mukaan. Joo, mä pistän tähän ääninäyttä vielä loppuun ja näin poispäin. Jatketaan seuraavassa videossa tätä putkiasiaa sitten. Morjens!